näin ensimmäisenä esilapsiana liikkeelle on lähtenyt Adele Selkeä. Näin Ludmila on lähtenyt radalle. Now running number one, Ludmila Sakarova. Ja hän laskee sarjassa naisen 70-74 vuotta. Ylhäällä vuoroa odottaa numero 2, Nina Dobrovolskaya. Waiting number 2, Nina Dobrovolskaya. Radalle on lähtenyt numero 2, Nina Dobrovolskaya. Now running number 2, Nina Dobrovolskaya. Ylhäällä vuoroon odottaa numero 3, Lidia Tolkacheva. Waiting number 3, Lidia Tolkacheva. Ja Nina laskee sarjasta naiset 60-64 vuotta. For number 2, Nina 4303. Radalle on lähtenyt numero 3, Lidia Tolkacheva. Now running number 3, Lidia Tolkacheva. Ylhäällä vuoroon odottaa numero 4, Auli Heinonen. Lidia aloittaa sarjan naiset 55-59 vuotta. Radalle on lähtenyt numero 4, Auli Heinonen, ja vuoroa ylhäällä odottaa numero 5, Lyubov Stepanova. Waiting number 5, Lyubov Stepanova. Radalle on lähtenyt numero 5, Lyubov Stepanova. Now running number 5, Lyubov Stepanova. Hän aloittaa sarjan naisen 45-49 vuotta. Ylhäällä vuoroon odottaa numero 6, Irina Antonova. Waiting number 6, Irina Antonova. Radalle on lähtenyt numero 7, Tiina.
Ja näin Tanja maaliin ajalla 34.53. Radalle on lähtenyt numero 10, Jenni Soini. Ja Jenni lapsensarjassa naisen 20-29 vuotta. Ylhäällä vuoroon odottaa numero 11, Maria Helle. Toivonen. Radalle on lähtenyt numero 13, Pia-Maria Toivonen, ja hän laskee sarjassa naiset 15-19 vuotta. Ooh.